Anna markka. Mene helvettiin siitä. Odotapas. Kuule, kyllähän sitä voi kaveria sen verran jeesiä, kun on itsekin aikanaan tullut pyörittyä samoissa kuvioissa niin, että pannaankin tossa kuule 7.40. Mutta huuda ensin, että ettäkö kokonaista 100 markkaa tämäpä mieluisa yllätys. Ettäkö kokonaista 100 markkaa tämäpä mieluisa yllätys. Eihän tuollaista kuiskimista kukaan kuule huuda kovempaa. Ettäkö kokonaista 100 markkaa tämäpä mieluisa yllätys. No niin, se meni jo paremmin. Odotan nyt. Nyt huudat. Vieressäni seisova älykäs toimitusjohtaja on tavattoman vetävän näköinen. Etäikö nyt rauhun? Jumalauta, äijä! Jotainhan se on sinunkin tehtävä, leipäs eteen nyt huudat. Vieressäni seisova toimitusjohtaja on tavattoman vetävän näköinen. Ei tehonnut. Tuo nainen pudisti päätä. No huudappas sille, että kiitoksia viimeisestä herkkupemppu Anneli. No huudat. Kiitoksia viimeisestä herkkupemppu Anneli. No niin, jopa tehos. Ja nyt näin lopuksi karjaset vielä niin paljon kuin kurkusta irtoaa, että vaan ansioni mukaan olen saanut minäkin. Vaan ansioni mukaan! Olen saanut minäkin. Sillä lailla. Ei se työelämä sen kummemmalta maistu. 7.40 ole ystävällinen ja nyt häivy siitä.